Voitaisahan me muuten kyllä pelatakin. Ketäs nää? Vaihdetaanko paita? No on Diller, Samu, Hilleri, Japi Kuittaa ja Joki. Että näin, päästä YouTubeen. Ai tuleeks nää pelit tubeen? Juu. Ja, ja. Kyllä se taisi olla sit silleen, että siinä oli 7-3. Joo. Mä en ite muista 7-3 vai 9-3. Kyllä se oli 7-3. Syötetään Leevi tuonne, ei väkisin. No! Onkohan ton nimi K-suihku? Joo. Tilkotaan niin pieniksi, että tää limppiintyminen tulee tapahtumaan vasta viikkojen päästä. Tästä lypsimisestä. Jos näitä juttuja kuuntelis, niin on vaikea uskoa, että niitä puhutaan samalla, kun pelataan NHL. No kun mä joskus vähän innostun. Oi, hitsi. Nyt on kyllä päässyt työstä läpi koru. Ei meillä ole mitään painetta, koska me tehtiin tän joukkueen ennätys. Joku voitti vielä toisen perin pelit siellä ykkösdivarissa. Paras kausitilasto on nyt ykkösdivari 4 pistettä. Me ollaan ihan kuhreet. Silloin viivalla, kun on kiekko, niin voi kääntää sillä skirstikillä sen helposti toiseen suuntaan. Joo. No. Mä ajattelin, että jos me vaan vedän matalan, niin se saattaa tulla riparinää pysyykin. Mulla on ohjaava vähän rikki, nyt toi skillstick ei aina toimi niin kuin olettaa. Jee. Niin se menee silleen, että me tota vaan kitutetaan meidän joukkuepeliä ja Rottade ei tee käytännössä yhtään töitä sen maalien eteen. No ja ei. Se saa sen. Niin, mutta taitavimpien ei tarvitse tehdä mitään töitä. Totta, meidän liikanope sanoi samaa dekasasta. Äijä istui kokko liikatunnin samaan paikan, otti vaan syvättä ja veti koko ajan, kun tuli lämäri. Sitten kun tuli vaihtaa ja meni juomaan. No en oo kyllä Salea laittanut koneeseen, ei se sinne mahu. Huikeeta draamaa. Onkohan tää mun pakki nyt muuten se, mitä mun jossain vaiheessa piti tehdä? Yhden legend. Hei, Remu, luitko mun tästä nyt viesti? Mitä viesti? Ei tuu rankkari. Ei. Vähän mä olen. Ei tuu rankkari. Puoli. Mä sain sen näyttää puolittaa sen läpi aina. Se ei herra jumala, jos nää pelit menis leikkaan. Aiotko leikata? No ehkä vähän. Elää leikkaa. Se meni, se tota, olisin voinut antaa sen, jos olisi tullut vähänkin tota noin, niin mitä mä nyt sanon, että positiivisempaa palautetta. Nyt. Koska se, jos ette, no nyt oli kyllä. Siis. Vaihtaako tämmönen hiljaisemmin maali? No juu. Mä en tiedä miten mä oon hutit toiminut, mä oon varmaan niinku 200 tonnilla ostanut aina paketteet, myynyt ne ja ostanut paketteet. Niin ja eikö sen kaikki vedot ollut 90 ja kynätkin, mitä ei, mä nopeasti kälpin ite katsoa. Mulla oli viime vuoden dynkiä siinä siitä todella paljon. Mut jos sen hinta tippuis vaikka 25 tonniin, niin sit se ois kyllä paljon hauskempi ostaa. Jumalauta, meikä tää syötän. Ei. Kyllä. Jos haluatte pisteitä, syöttäkää Rottaneen. Onks kasi tässä? Ei. Tai sit syötä Remolle, se syöttää Rotaleamaan kakkosia. Ei. Ei sit. Puolustakaa syöttöpaikkaa enemmän, syöttöpaikkaa enemmän. No ei. Just näin, just näin. Mitäs sanoit ajaa muuta? Se tuli mitä? Takas kaukaloon se kiekko, uskomatonta, silti tuli pelikatko. Mitä tossa tapahtui? Nyt mä haluan nähdä to. Nää on näitä ihan pieniä ihmeitä. Kerran pelattiin ne kasan kanssa, niin tuomari hyppää tonne istumaan penkille katsomaan. Joo, mulla tota hullu puki tapahtui treeneissä, milloin tota kiitti ponnahti maalivahdista niin korkealle, että se putosi jää läpi lopulta.
Eihän se spawn, ei se edes käy ulkona, missään vaan, ei ku käy, mitä? Jaha. Ei ku ai jumala, mä häppyisin kaverille 12K. Sinänsä viittää. 12K on hullua. Hävisin, eka mä voitin, 4 tonnia niistä ruvettiin pelaa, sit se oli 5 tonnia, 7. No se oli eka peli. Karistetaan pölyt ja aloista. Tää oli ihan pitkästä aikaa ihan tämmönen nauhoitettu matsi. Ja kakkosdivarin rekordi on 0-4. Ei se mitään, tästä jatketaan seuraavaan peliin valmiiksi. Sehän nyt vei meitä ihan 100-0, ei siinä mitään. Paavaa kokoonpanoa tälle. Ei oo. Sinne meni. Se oli niinku semmonen kärsivä loppu. Kuuli oikein kuoleman voihkina. Eikä sieltä tuu nallekarut vasta. Voi Jeesus. NKO. Että nyt saitte yhden pelin jo. Me halutaan tulla lisää maidon pasteroinnista. Tehdäänkö kunnon ottelut? No ei, kun rottani lähti. Sori! Me sanotaan nyt silleen, ettei peruuta. Paskanetti. No. Ollaanko me taas se, niitä käyttäjiä, millä käydään hakee vähän ylimääräistä rahaa. Niin sitten kun tein niitä, niin... Me ollaan näitäkin äijii vastaan pelattu joskus. Kaikki vaan aina hain, niin suorakin Silverbergin sai aika suuren prosentin. Minkälainen sun joukku on sit, niin saisin tällaa divaripelejä, Remo? No... Se on semmonen jengi, millä mä kulutan noita boosteja pois niiltä, millä mulla on laitettu niitä ilmaispakettien kestokortteja. Nyt lähtee. Mitä syöttää? Ja hyvä veli, kyllä näin on. Johnsoni puuskattuna. Tökkääkö? Miten ei osunut? Herran perse. Onko muuten kukaan saanut sit oikein? Ei, koska kaikki parhaimmat veikkaukset niin oli niin semmosia, että ne pystyi niin monitulkinaisia ne parhaat veikkaukset, että en mä tota pystynyt jakaa sitä mihinkään. Ihan reilu kavereita on jäätä. Joo, sit ihan kiva tää hyökkäys olla aika ekan jälkeen. 4,5 vastaa kuoli. Oi. Nyt tulee! Se vaan näkee ennalta itse. Jee! En mä tiedä, pystyykö noita oikeesti tuulettaa. Paitsi sillä niinku naurutuuletuksella, et kyllä mä tiesin, että se menee sinne. Mutta mun ohja on hajonnut niin paljon, että tosta statistalta lähtössä päällinen pois. Se on melkein lähtenyt viimeinen. Mulla lähti oikeastaan pikaliimasi. Tosi mies käyttää pikaliimasi. Mulla lähti ketkin Hutmaneksia vastaan, niin kokonaan oikealta irti. Mä voitin silti vähän sen kautta. Ei ole neljä vastaan, jätkää pois. Minäkö sen tein? Minäkö sen tein? En voi uskoa tätä. Miten mä tein? Api jää. Momentum. 1.18 maapoksissa. Taas. Nyt painetaan. Ei hyöttänyt. Ei millään. Tolppa. Mitä sen piti kysyä? Niin. Okei, mä kysyn tän pelin jälkeen. Ei! Minkä pelin jälkeen? Jotenkin tuli se. Katos perhana, me voitettiin. Mitäs ihmettä? Mitä kummaa? Mitä ihmettä? Hei, mä sain voittomaalin tilille, uskomatonta. Aivan käsittämätöntä. En ois uskonut. Mut kyllähän me nyt loppujen lopuksi vietiin näitä äijä. Ihan päinvastainen peli kuin se edellinen. Kyllä tossa on teille hyökkäysaliajassa sarkka. Aloitusvoitot 39-3, niin on se potti aloituksessa. Aloitus voi tulla pelejä viedä aika lailla. Okei, jatketaan tästä sitten. Good. Joo, en mä oo tähän mitään rankkari. Jos tuo raitti tää kämmen ryhty kämmen.
Aina. Ai, sanoo vielä jotain. Katsotaan. Peivei tulemaan. Aika hyvin kaverit, kukaan ei osaa mitään. Niin. En mä nyt ala tässä yleistämään, mutta kyllähän mullakin niinku tulee semmonen joskus semmonen kummallinen vaikutelma erilaisista asioista. Veepi iskee! Eka maali. Kyllä. Rottaneen hyökkäästi, että siis over 9000. Leevi läpi, Leevi iskee taas. No niin, tulee vaan! Ei. Olisi se ennen pitkään. Mä näin sen paikan, mutta se oli vaan liian nopea. Mäkin näin sen ja mä lähdin tökkimään sitä vain, mutta taas mun tökkäyksestä ei vaan toi. Mitä tekee? Saksalaiset vaan. Der Brache. Dekasa teki kerran 90 tovel paki ja se oli mun aivan paska. No joo! Sen. Maali! Näin! Vankama. Nonni! Se tuli taas se kärsivä kuolema, sen oikein näkikin se. Nyt Leevi polkee, Leevi menee. Leevi iskee. Oi. Mulla on nopea pärjätty kolme. On. Leevi K. Puustattuna. Mitä? Ei tossa ollut mitään. Jos näin sit ois tullut. No niin, kova poika is back again. Niitä vaan kääntyille. Kyllä! Der Brachen 3. Tää oli snaippi. Potti hyrää ekaks päämaan. Meillä kävi muuten tuuri, meillä on raitin maalivahti tässä pelissä. Tää on taas näitä hauskoja äijä. Katsotko highlight. Merrakkaa. Ja sit tää oli hieno. Okei. Ei paha, vain yhden maalin tappio. Se oli ihan ne parempia, ei voi mitään. Etkä oot tähän illa. Jahas. Tämmönen selvin paikalle. Mitä tuo ihan kyllä sä et kyllä sitten viimeiseen peliin tänään. Onko tää viimeinen peli? Mä on. Joo. Oi voi. Meikä saapuu ykköskenttään tälle iloisesti. Saan pallon, en saa edes palloa, mä olin tälle vastuutelle pääsee läpi ja joo, meikä ottaa vähän korkealla mailla silleen rankkari ja vähän boksia. Sitten mä pääsin kentälle ja sekunnin päästä jälleen boksissa ja valmiin tehnyt kovin iloinen. Eikö se sano sulle tämän näitä helvetti sanot vielä yhden? Eikö se sano siitä, kun mä nauroin, kun sitten Romu otti se selästaklaamis. Ja niin se, mä nauroin sille. Mä olin itsekin boksina silloin, niin mä vaan nauroin. Sitten Jeppi oli näitä helvetti, jos nää vielä naurat täällä. Eikö mitään? Jotakin tullut. Ei risto ihan paska. Jos Vallu katsoo niitä videota, se ei ilaa, jos tuot sille tuu videon. Paras tuli ihan hiljaa. Remo. Mm? Laita videon tää kohta. Elä laita. No joo, Matti, sä et kyllä ainakaan hän mitään. No en mäkään, mäkin pelaan vaan 16 megaa sillä mokkulla. 16 megaa mokkulla. Se maksaa 8. Ei sillä oo niin paljon panttia. Jane. Kiitos täällä. Mä?
Ei nakku vittu noita vastaan, eikä lähetä. HC tappia, mut käy. Joo, HC voitto, mut. Miten tuo piikakin on seitys? Tuo oli tappia, mut. Ei mä tuo ihan oikeesti HC tappia, mut gay kokki Matti. Nää on nää edelliset. Paljon päät. Me hävittiin näille. Paljon. 3-2. Me otetaan oli uudestaan. Kyllä me oltiin vähän kuses näitä vastaan. Nyt meillä on vähän lisää vahvistuksia täällä. Oi, oi. En ole lukenut sanaa kokeeseen. Et päässyt sitä sanaa koetteen läpi. Päällä. Senpä, sen pääsee läpi, kun katsoo vieressä. Mä en ole. Mä arvistelin. Jeppe, et käytänyt kaikki sanoa, jotka et vierestä. Kyllä varmaan. Sanja heijastuistuu vierestä. Ei, en enää kautta siitä mun takia. Mä oon Wesley Schlaben. No, mut nää on joku kenen kenen. Oi, oi, oi. 200 peliä, 500 pistä. Sieltä. Sieltä. Maali, hitto. Oi voi! Oi voi! Tule lopuun. Oi voi, oi voi, oi. Ei, sitä. Maali. Ei, tuo se remonaari tulee nopea. Sitä. Maali. Syötä. Syötä. Hottaneel on, tota noin, niin. Kohta menee seuraava viidessämäs piste muuta. Jippe, yks piste. Yks piste vielä, niin mä saan merkkipaan. Tähän pitää. Ei, toki. Ei tämä kerkiä. No ei kyllä mä. Oi voi. Sitten sulla ei oo viitsistä R2 nappia sulle, vaikka sä olis molemmilla puolta miehistä kintikään löydä. Mä yritin syöttää Renoille. Myönnä. Onks sulla hankala myönnä, että sä syöt? No, mitä? Mulla on R2 pohja. Mä en pohjaa siellä maalin takana. Mä oon pohja. Jokka. Maali. Oi voi. Kun mä tulin sille pakille, tulin sille tälleen. Ne ei saanut peittää sitä, että mä otettiin ylärimmaan. Oho, nyt se meni. Oi voi. Mutta niin kumminkin, niin sitten minä voin olla, että kato nyt tätä. Nyt se tuli. Nyt se tuli. Ton saa laitat siihen videolle sitten. Ai mitä 45 minuutissa. Mä kuulin, että 45 sekunnissa. 11-vuotiaana niin koulussa oli leffa, jota mä ostin 5 suklaalevyä. 5 vatserin vatseriksi niistä ja söin ne kaikki sen päivän aikana. Turpa hitto. Äiti sanoi, että mä saan ostaa vaan tikkareita. 3 levyä meni niinku heti, mut sit ne 2 piti vähän ponnistella loppupäivää ajan. Kyllä mä sen tein! Kyllä mä sen tein sit lopulta! Oi voi! Oi voi! Mun läpi. Ei ihan. Oi. Ei pitää. Kerenkö mä sitten? Mä olisin kyllä voinut laitua tuossa. Ei! Yes! Mä tein maan. Joo, jokeen syötystä. Aavel! Jokeen syötystä. Syöttä, piste Rottonen. Oh shit, tää jätti seisomaan. Tää on siellä. Oi voi! Kyllä. Glitch back. Saksalaisia.
No soittaa vaan tuossa samaa musiikkia kaikille, joita kuvittelee, että tekee jotain. Ei mene vaan vieläkään. Mikä toi nyt tuli? Mä en voi keskittyä, kun mä kuulen omia ajatuksia. No nyt tulee maali. Hei! En mä kuule omia ajatuksia. Että ne voi muuta kuin nauraa. Onko nää ruotsalaisia? Mä mä hyötyn. Mä voin nähdä dislikeien määrä, se on satoja tuhansia. Ei kiru mitään, mä kerran mä nauraa. Nyt mennään muuten. Ei. You sniped that one. That was an absolute snipe. That was an absolute snipe. I believe you are. Oh, good. Täällä on jotain uusi natsia. Yrittäkö nää härri meidän pelaa? Mun mielestä tää on ihan kivaa mukaan. Se semmonen on, että ei nyt mä pidän näkään mun ääniä, kun sä mikin säil. Miten meillä tuli tämmönen vaan? En mä tiedä, tää on paras ikinä. Saksalaiset hakkerit. Onko täytyy saksalainen lapsella ollu vai mitä? Joo, on. Siltä sopivin. Mennään. Tee se, Matti. Ei! Tapella. Ei se uskolla. Ei se uskolla. Kuunnelkaa nyt tätä. Niin kaunista. Are you idiot? Are you sekaisin? Saksulat meni vähän sekaisin maali. Adolf Hitler. Pelkaa. Are you sekaisin? Nyt se biisi loppu. Hassun hauskaa pelipätkää. Mutta kyllä aika kapiselta näyttää. Olemme ennustettu putoamaan. Mutta kyllä tästä hyvän episodin saa aikaiseksi. Okei, se oli siinä. EAS-osalta päätetään varmaan tähän. Loppuselitykset, hauskat selitykset tulee varmaan myöhemmin sitten.